Arvoisa pääministeri, toverinne Ruotsissa laskevat veroja. Miksei se toimisi Suomessa? Miksi te nostatte veroja? Pääministeri. Arvoisa puhemies, varmasti valtiovarainministeri Vanhanen, joka on budjetin eduskuntaan esitellyt hallituksen puolesta, voi täydentää tätä vastausta, mutta meidän keskeinen tehtävämme ensi vuonna edelleenkin on tietenkin turvata kaikkien ihmisten hyvinvointi, terveydenhuollon kantokyky, vastata kaikkiin niihin koronakriisistä aiheutuviin kustannuksiin. Tähän hallituksen budjettiesityksessä on varattu rahaa, ja tämä eduskunnassa käsitellään kokonaisuudessaan. Eli kyllä se meidän keskeinen tehtävä ensi vuonna on vielä tästä kriisistä selvitä, ja sen lisäksi tehdä sellaisia elvyttäviä toimia, jotka tuovat Suomeen uusia investointeja, uusia työpaikkoja, niitä toivon näkymiä, joista meillä on yhteinen näkymä. Uskon, että me kaikki tässä salissa haluamme niitä toivon näkymiä ja niitä valoisamman ajan näkymiä. Ja on totta, että esimerkiksi tämä rokoteuutinen, joka on nyt saatu, niin se on erinomaisen hyvä asia. Ja hallitus on käsitellyt tällä viikolla eilen neuvotteluissaan Suomen rokotestrategiaa. Ja toivomme tietenkin, että mahdollisimman pikaisesti saamme myyntiluvan rokotteille, niin että Suomessa pääsemme rokottamaan ja pääsisimme tästä koronakurimuksesta eroon.